What's up? Se olisi Retuputo tässä terve. Ja tänään me aloitetaan kanava uudestaan. Eli mä oon nyt aloittanut uudella tyylillä, koska huomasin, että pelivideot ei oo mun juttu. Ja en halunnut tehdä uutta kanavaa, koska mulla oli tämmönen täällä. Ja täällä on muutama tilaajakin. Tästä lähtien alkaa tulee NS-mielipidevideoita ja muuta vastaavaa. Ensi video tulee olemaan MP-eläinvideot. Ja jos joku ei huomannut, siinä on se MP edessä ja ajattelin, että jokaisessa voisi olla. Mutta ei mut tarvitse tehdä mitään videoa. Ja jos joku on elänyt jonkun kiven alla eikä tiedä mitä MP tarkoittaa, se tarkoittaa mielipide. Ja nyt te varmaan kysytte, että miksi mua pitäisi kiinnostaa sun mielipiteet siis mistään asiasta, siis oh my god. Annapa kun mä kerran. Ei sua kiinnostakaan. Tää vaan tuntuu mun mielestä hyvältä idealta. Ja ehkä jotain 1%, eli 0,13 tilaajaa kiinnostaa mun mielipiteet. Mä en oo IRL mikään hirveä ulospäin suuntautuva persoona, että mä en hirveästi jakele mun mielipiteitä. Mutta näihin videoihin ajattelin ottaa semmosen hahmon, joka on aika räiskyvä, mutta katsoo vähän mitä se sanoo, että mitään ei oo luvassa. Ja vaikka mä en tee enää pelivideoita, niin mä ajattelin, että mä voisin tehdä jotain peliarvostelua tai jotain vastaavaa. Että pelit on mulle silti tosi iso juttu. Että niistä te ette pääsemässä vielä pitkään aikaa eroon. Ja liittymällä ei yhtään mihinkään, käykää seuraamassa mua Twitterissä, @ytretuputo. Sieltä tulee joskus aika jännää sisältöä, kuten tai IGssäkin saa toki seurata, se on samalla nimellä. Sinne tulee vähemmän jännää stuffia, kuten tän ihme mainostauon jälkeen on hyvä aika kysyä teiltä. Ja laittakaa kommentteihin jotain aiheita, mistä mä voisin tehdä videoa. Mutta älkää laittako vaikka MP mun hiukset, koska joko mä en ole nähnyt niitä, tai kukaan muu ei ole nähnyt niitä. Ja miettikää ne, tulisi aika lyhyt video. Kivat. Tai en tykkää. Mut se oli Retuputo, ja me nähdään taas ensi videossa, joten se ois moro.